Morjesta taas kaikille, eli nyt on tämmönen pieni informatiivisempi vlogi ja mä teen sen ulkona ja mä voisin kävelläkin samalla, mut kun sataa vettä, mä en huuta tehdä sitä. Mä oon tällä hetkellä mun isovanhemmilla ja mä oon niitten pihassa ja mä teen jonkinlaista vlogia, tiedotteluasiaa tässä samalla. Ja vaikka sataa vettä, joulua mä mennään kävelemään, koska käveleminen on kivempaa kuin istuminen. Joo, mut kuitenkin. Eli tämmönen pieni ilmoitteluvlogi ja toivottavasti mun kännykkä ei kärsi hirveästi sateesta. Siinä on kyllä kotelo päällä, mutta taisi mennä suojattu, mutta se on iPhone, ei kiinnosta. Mut joo, tämmönen pieni ilmoittelujuttu, eli mä nyt oon laittanut niitä videoita YouTubeen, kun mä oon tietyn aikaa poissa, niin mä koitin laittaa joka päiväksi, mä en ehtinyt. Koitin laittaa joka toiseksi päiväksi, sekin vähän feilas. Mä yritin laittaa kuten kommentarit joka lauantaiksi, mä en onnistu yhdessäkään, koska A, Audacity vihaa mua, B, mä en onnistu rendaa yhtä videota, joten kaikki teknisesti meni ihan pieleen. Ja niin, kaikki meni pieleen, joten mä en ehtinyt saamaan jokaiselle päivälle videota, niin toi joka toinen päivä. Ehkä joka, mitä mä sanoisin, ehkä joka tyyli joka kolmas päivä joskus. Mä en oo, viikonlopuksi mä ehdin saada muutamaksi sunnuntaiksi mappitutoriaalit, mutta en kaikiksi ja tälleen, että mä koitin, mutta mä en ehtinyt, mä oon pahoillani siitä, mutta mä käytin siihen kuitenkin aika paljon aikaa siihen, mitä mä nyt tähän mennessä teen ja toivottavasti kuitenkin osaatte arvostaa sitä, että mä kuitenkin laitoin teille videoita siksi aikaa mä oon poissa. Mut sitten toinen uutinen, eli mulla on nykyään Twitteri. Että jos teillä on Twitter-tili, niin kannattaa seuraa mua. Ja nyt taas niin törkeä ja mä palaan takaisin. Mä menen toista kautta, koska I don't care. Ja niin, jos on Twitteri, niin seuratkaa mua siellä ihmeessä. Mä laitan sen mun Twitter-tilin tonne descriptioniin. Ja niin. Ja se löytyy myös Twitteristä @MrVK. Et seuratkaa mua siellä ihmeessä, jos ette ole vielä, tai en mä usko, että kukaan, kun mä en ole sit kertonut vielä, mutta niin seuratkaa mua ihmeessä Twitterissä. Jos teillä on Twitter-tili, niin sen tekeminen vie 30 sekkaa ja sen tekeminen kannattaa, koska kun teillä on se niin, jos te seuraatte mua, niin mä laitan sinne kaikkea random juttuja, mitä tapahtuu, ja sitten siellä te näette joka kerta, kun mulla tulee videotubeen, niin ette missaa niitä ja kaikkea tämmöstä, että suosittelen Twitterin tekemistä, jos ei sitä vielä tehnyt, ja jos haluat seuraa mua, niin ihan miten vaan. Mä laitan sinne kaikkea randomia kuvia, kaikkea tämmöistä kivaa sälää ja tälleen. Niin Twitter tulee description, jonka mä mainitsin jo, ja tää oli nyt tämmönen random selittelyvlogi. Mä pahoittelen sitä, että mä en sanonut joka päiväksi videota, mä yritin. Videoit tuli sen verran, kun mä ehdin, ja jos ne loppuu ja mä en oo himassa, sitten ne loppuu. Mä en voinut sitä mitään. Mut kertokaa myös, että jos te haluatte, että mä kuvaan tämmöisiä jotain random vlogeja joskus, vaikka kun mä oon poissa himasta jotain, koska mä voin tehdä niin, ja mitäs muuta mun piti sanoa. Tää video joutuu mun varmaan ole HD:tä, koska mun 3G ei riitä HD:n uppimiseen, tai jos mä alan uppia sitä, niin mä käytän koko mun sen datan siihen, ja sit mun data, tai toi 3G hidastuu niin paljon, että se on vaan ärsyttävää sitten, että niin, että tää ei varmaan tule HD kuin 360p ehkä, jos YouTube ymmärtää mua, ja niin. Sori siitä, että HD, sori siitä, että joka päiväksi videota mä yritin, ja mulla on Twitteri, käykää seuraamassa, ja näin. Ei mun muuta, toivottavasti tää oli tämmönen vähän random selittelyvlogi, mutta toivottavasti tykkäsit tästä videosta kuitenkin. Ja 4. asia, kertokaa, haluatteko nähdä näitä lisää. Ei mun muuta tällä kertaa. Sois, moro.